oikein paljon tervetuloa uuteen videoon. It's my Outokumpu videoon. Tällä kertaa ollaan pikkasen ehkä jopa rentouttavissa tunnelmissa ja herkullisissa tunnelmissa. Nimittäin tultiin tähän hotelliravintola Kumpuun katsomaan, että minkälainen meininki on. Aikaisemminhan tää on tunnettu vaikka ja minkälaisilla nimillä ja tässä on ollut eri omistajia ja muuta. Ja nykypäivänä tää on kuitenkin Outokummun kaupungin alla. Outokummun kaupungin järjestämä tämä koko hotelli- ja ravintolatoiminta tässä. Ja ravintola on avoinna joka päivä maanantaista perjantaihin. Ja nyt lähdetään katsomaan minkälaisia hotellihuoneita siellä löytyy ja ottaa pikku hotellikuolemat. Ei varsinkaan, mennään nukkumaan. Lähdetään katsomaan. Alright, astutaan sisälle. Ja näin, tultiin hotelliin. Eli hommahan toimii sillä tavalla, että kirjaavuttaa tässä tietysti sisälle. Normaalisti meillä on tässä asiakaspalvelija, mutta kun me ollaan NS-aukioloaikojen ulkopuolella, niin meillä ei asiakaspalvelija tässä on. Mutta tässä täytetään kortti, pauskis, laitetaan se tuohon, saadaan tästä avaimet sitten käsille. Ja jos tuutte ilta-aikaan, niin siinä kohtaa tuolla on tämmöisiä lokeroita, mihin annetaan sitten koodi, mistä se avaimen saapi. Ja myöskin ohjeet tulee kaikille asukkaille sitten mahdollisesti sähköpostitse tekstiviestillä tai jollain muulla välineellä. Mutta tässähän tämä alkaa nyt sitten tämä koko hotellikumpu niin sanotusti kaikessa loistossa. Eli tässä on respa ja lähdetään katsomaan tuonne ravintolan puolelle ensin. Ja täällä ravintolassahan on muuten normaalisti sitten joka päivä, arkipäivä maanantaista perjantaihin, niin lounas. Eli 10.30-13.00 täältä saa ihan perus semmoista kotiruokalounasta. Ja tuossa ravintolapäällikön kanssa vähän juteltiin, niin se sanoi, että perjantaisin voi olla vähän jotain pikkasen ehkä arjesta poikkeavaa, vähän villimpääkin ravintoa tässä tarjolla. Eli tässä on tosi kiva käydä lounaalla. Mä itse käyn täällä joka viikko muutaman kerran viikossa. Eli minusta saa ainakin lounasseuraita, niin jos ei muuta. Ja illalla täällä on sitten ihan alakartte puoli. Saa hyvää pihviä, maittavat pannupitsat löytyy täältä, on vähän burgeria sun muuta. Ja sitten kun tänne tulee asukkaaksi, niin tässä voi syödä rauhassa. Ja sen jälkeen ottaa vaikka pikkunen kaffe tässä tai joku virvoitusjuoma. Ja sitten tuossa takka tuli nätisti loimua. Ja ai että kuule, mieli rentoutuu. Ja tässä kun lähdetään tuonne huoneisiin päin, niin tästä löytyy tämmönen pikkanen lounge-tunnelma. Eli on vähän takkatulta päivän lehet ja muut. Ja nyt me ollaan otettu tuossa pikkaset kaffet ja sit lähdetään tuonne huoneisiin. Eli huoneethan löytyy kakkos- ja kolmoskerroksesta. Sinne pääsee hissillä tai sitten ihan perinteisesti rappusilla. Ja urheilijana menen rappusilla. Eli tuolta alakerrasta kun lähtee tänne kakkoskerrokseen, niin ensimmäiset huoneethan on tässä kakkoskerroksessa. Hissillä pääsee totta kai jokaiseen huoneeseen, mutta ennen kuin mennään hotelliin, niin käymään vaan katsoa. Täällä on myöskin tämmönen kokoushuone, niin käymään katsoa mitä sieltä löytyy. Ja ennen tässä tosissaan kun mennään tuonne huoneisiin, niin katsotaan kokoustilat. Eli täältä löytyy isot screenit, on flappitaulu, tilaa on tosi hyvin. Eli tämmöisenäkin vähän vaikeampina aikoina, niin tästä pystyy helposti kyllä löytää pari metrin turvavälit sun muuta. Ja miksei myöhemminkin totta kai. Täällä pidetään kaikennäköisiä kokouksia, muun muassa Rotariklubi käy täällä ihan selkeästi, koska täällä on viirejä Denveristä ja taitaa olla Sveitsistä. Joo, Sveitsistä 80-92 000 vuotta tuossa näkyy ja tietysti Outokummun Rotareiden logo tuossa näkyy. Tänne saa cateringin tilattua, eli kaffet, jotain pikkupullaa tai pikkusuolasta siihen kylkeen. Ja tässä saa oikein mallikkaa kokouspäivä täräyteltyä. Eli paikalliset yrittäjät, niin tuokaa teidän asiakkaita, jos vaan mahdollista, niin tänne pitäkää palaveri tässä. Ja tämän jälkeen voi sitten mennä tuonne saunatiloihin, mitä käy vaan myöhemmin läpi. Mutta nyt mennään ensimmäiseen hotellihuoneeseen. Ja näitä huoneita, kun täällä on muutama erilaista, ja meillä nyt tässä on kolme erilaista, niin tässä on yksi niistä, eli perhehuone. Tähän saa väliovilla tällaisen NS-väliseinän. Tällä puolella on sänky, tuolla puolella on sängyt, eli pari sängyt molemmilla puolilla. Sitten tuossa on pikkasen vähän parveketta. On telkkaria ja muuta tämmöistä, eli jos on isompaa lapsiperhettä, niin lapset voi nukkua vaikka tällä puolella. Ja vanhemmat voi sitten mennä tuonne toiselle puolelle, katsoa vähän myöhempään televisioon ja voi nauttia sitten toistensa seurasta. Tuossa on tosissaan pieni parveke, eli jos kesällä tänne tulee, niin siinä on hyvä ottaa aamukaffet ensin. Tuossa parvekkeella näissä huoneissa on valmiiksi tommoset
kaffekupit ja tuosta löytyy vedenkeitintä, on teetä ja muuta mukavaa. Nyt lähdetään katsomaan, minkälaisia muita huoneita täällä on. Ja perhehuoneen lisäksihän tässä on myöskin sitten vähän tämmöistä kahdenkeskistä ja ehkä vähän intiimimpiäkin huoneita. Eli tää on kahdelle ihan selkeästi. Ja se mikä kiva tässä on, niin täällä on tämmönen pikkainen jacuzzi. Kyllä tähän pariskuntana kahdestaan mahtuu helposti. Tietysti jos matkailee yksin, niin onhan tämmönen nyt oikeesti kiva. Mä oon ite joskus matkustanut yli 300 päivää vuodessa, niin oishan tämmönen nyt niinku aivan mahtava. Eli jos haluaa pikkasen rentoutua sen työmatkan päätteeksi tai ihan vaan tulla vaikka oman puolison kanssa tänne viikonlopuksi rentoutuun, niin ottaa tästä tämmösen porealtaallisen huoneen. Ottaa tässä ensin pienen rentoutuksen ja sen jälkeen sitten tuonne Mällyä väliä nukkumaan. Porealashuoneita on 2 kappaletta. Tässä on toinen ja sitten täällä on vielä toinen porealashuone, joka on pikkasen isompi, eli siihen mahtuu sitten vähän paremmin. Mutta ei tämä kyllä huono ole tämäkään. Yhdelle tai kahdelle hengelle, niin sitten on näitä ihan normihuoneita. Tämä menee esimerkiksi vaikka työparin kanssa, jos jaatte huoneen 2 erillistä sänkyä. Ihan perusmeininki, on hyvä televisio tuossa, vedenkeitin, kaffeteet siinä. Tämä mahtuu oikein mukavasti köllettelle, jos ei muuta. Ihan ei ehkä kaikelta kuorsaukselta välty, mutta oikein lähellä. Veppä Pete, nyt ulos nimeltä päikkärit. Tää huone, tähän esimerkkinen 301 yhden hengen huone, niin tää on aivan kauppamatkustajan unelma. Elikkä tämmösten myyntimiesten, niin kuin minäkin, niin unelmahuone. Eli kompakti sänky, järkevä edullinen hinta ja ei mitään ylimääräistä käytännössä. Mutta kuitenkin on televisio, tuossa vähän työpistettä. Edelleen vedenkeitin, teet, kahvit, muut tämmöset löytyy. Minibari löytyy, mutta tässä on tosi kompakti ja hyvä tila. Laukku tuohon, äijä tai mimmi tuohon, potslojong ja se on siinä. Eli jos vaan tulee yöpymään, ettei tarvii niinku viettää aikaa täällä, tuut vaikka myöhään illalla tai muuta, niin tää on tosi hyvä vaihtoehto. Otat tämmönen yhden hengen huone, jos liikut yksin, ja that's it. No mahtuu siihen kyllä 2 tarvittaessa, mutta yhdelle tää on tarkoitettu. Ja tässähän on hotellikummun legendaariset saunatilat. Elikkä täällä voi pistää vähän takkaa tulille, ottaa vaikka tässä kavereiden kanssa pikkunen illanvietto tai pitää vaikka mahdollisesti palaveri omien asiakkaiden kanssa. Tää mahtuu hyvin väkkeen, on vähän inspiroivampi tämmönen työtila niin sanotusti. Ja tänne saunaahan kyllä mahtuu jengiä, meikäläisenkin kokoisia. 5-6 henkilöä menee ihan heittämällä, eli tässä voi kuule kavereiden kanssa ottaa nopeat löylyt. Hotelliasukkaillehan tää sauna on käytössä. Täällä on miesten vuoroja, täällä on naisten vuoroja. Tällä hetkellä me ollaan just ennen naisten vuoroa tässä, joten nyt sit me tarvii ehkä kohta lähteä tästä meidän kuvaajan kanssa pois, mutta tän saa varata itselleen. Tänne voi hommata cateringin tuosta alakerrasta samalla ja muita palveluja. Niitä kannattaa kysyä tuosta respasta tai sitten nettisivuilta hotellikumpu.fi, niin sieltä löytyy nuo lomakkeet ja muuta sähköpostiosoitteet. No ja nyt on sitten katsottu hotellikumpu läpi. Tänne kannattaa tulla oikeasti vieraisille, varsinkin tälleen pitkän viikon päätteeksi. Tää on tosi mukava tulla tähän, ottaa huone tästä ja saa semmoista pientä luksusta sinne arjen askareisiin. Tuossa on mukava ottaa pieni kylpy. Tai sitten jos kaveriporukalla haluatte tulla, niin tuolla on saunatilat ja muut, niin niitä kannattaa kyllä ilman muuta käyttää. Mutta tässä kohtaa kiitoksia äärimmäisen paljon tietysti hotellikummulle ja myöskin teille kaikille katsojille, kun katsoitte tämän videon tänne asti. Ja klikatkaa tuosta alhaalta tilaa nappia, jotta sitten saatte aina ilmoituksen, kun uusi video tulee. Ensi viikolla mennään It's Me Harry-videon parissa. Niitäkin kannattaa käydä vähän chiikaamassa ja Harry Goesin parissa. Mutta nyt pistetään kuvaaja ulkopuolelle ja meikäläinen lähtee ottaa poreet ja unet. Ciao!